Okei, hei, oikein mulla tervetuloa uuteen videoon. Mun nimi on Larsanesvin ja tänään pelataan tämmöstä peliä kuin Voices of the Void. Mä oon ennenkin pelannut tätä, pelasin muistaakseni silloin johonkin 50 päivää, eli vissinkin läpi pelasin tän viimeksi, mutta se oli versio 0.6.3, eli edellisellä versiolla, ja tää on kuulemma muuttunut aika paljon, uudistunut tää peli, eli nyt on 0.7.0 versio. Eli eikö me lähdetä testaamaan ja katsotaan sitten, että miten tää peli on muuttunut. Minnes päin. Opasteet, mutta mitään ei näy. Mä veikkaan, että tänne päin. Tossa oli toi. Ootas. Missä meillä on valot? Tossa. Nyt tuli ulos valot. Hei. Valokatkaisija. Missä olet? Niin tietenkin. Mä kerkesin jo unohtaa, että tässä on tämmönen taskulampu. Mikä meillä täällä on? Tämmönen koppi. Kiitos. Kiitos siitä. Tultiinko me täältä? Tultiin. Tuolla oli valot päällä. Jees. Noniin. Eli nyt me nähdään jotain hetken aikaa. Kunnes tästä loppuu akku. Asia vaan noin. No mennään vähän seikkailemaan, tsekkaillaan mistä saa valot päällä. Mä oon tehnyt tästä uudesta pelistä sellaisen. Hei, valot! No niin, nyt meillä on valot. Joo. Ai että, vanha kunno. Vanha kunno. Täällä löytyy. Hei, nyt me etsitään varmaan loput noi valokatkaisijat. Koska mä en halua täällä pimeässä seikkailla, koska mä en näe mitään loogista. Mistä vettä? No bully zone. Mä en break room. Mikä tää? Breakdance room. Taukotila. Jes, tännekin sai valot päälle. Ja täälläkin meillä on... Toi menee... niin joo. Toivottavasti ne ei patchannut niin noin saa vielä tehdä. Jees, pistätäs noi pois. Tuosta noin. Jees. Näin. Kattokaas. Me päästiin ja. Hei. Pysy auki. Pysy auki. Kiitos. No mitä? Hei. Tääkin on tuttu paikka. Sieltä sitten tulee. Täällä on meillä. Noin. Ootas nyt. Niin eskistä tissu, joo. Okei. Tääkin on ihan uusi juttu mulle. Mitäs täältä tullaas me niin kun... Me ollaan nyt vissiin... Vähän niinku pihalla. Okei, tännekin saa valot. Hei, täällä on meillä nyt se sänky. Jes. Oppa sää siinä hetki. Mitä täällä on? Täällä on toinen tähystelypaikka. Mut hei, nyt nukutaan. Ja sen jälkeen kun ollaan nukuttu, niin musta tuntuu, että me vähän nähdään enemmän. Joka meinaa sitä, että me päästään seikkailemaan. Musta tuntuu, että aloitetaan sillä, että siivotaan. Tai tehdään jotain tällaista tälle. Koska tää on aina tosi niinku tämmönen sotkuunen, niin voitais... Mikä siinä on? Onko siinä mikro? Eiku, mikä tää? Tää on tää yökaappi. Eiku, sori. Tää. Tämä näin, juuri se. Noin siihen. Älä lemmaa, kiitos. Kello löytyy täältä. Täällä on ollut vihainen edellinen työntekijä, kun se on viskonut kaikki tälle. Penkkikin kaadettu. Jösses. Sit. Ei nyt tarvii istua. Kertooko nää meille jotain, tai onks näissä? Ei nää on vaan näitä basickejä. Joo,
Mutta tää näyttäisi aika hyvältä. Meillä on täällä pikkusen ruokaa. Ei paljon. Meillä on myös täällä jostain syystä drive jääkaapissa. Kiinni. Jes, kiitos. Sitten tsekataan kaapit. Ei yhtään mitään siellä. Hamppari. Let's go. Näitä on nykyään näköjään. No niin, näitä on nykyään näköjään 21. Tehtävät pitää kerää hampurilaisia. Jees. Tosta. Nonni. Elikkä. Tonne mä haluaisin nähdä vähän. Mä nukuin just miksi tonne on pimeätä, se mua nyt kiinnostaa. Okei, eli me ollaan taas täällä. No voidaan me nyt ehkä vähän mennä tänne alas kattelee. Eli täällä on... Tää ei varmaan oo... Ja pois. Tossa on toi valokatkaisija. Mistä nyt joku asia klippailee kauheasti? Minne täältä pääsi? Vessa. Tää jotenkin hirveästi houkuttelee, mutta kai me nyt voidaan se syyä. Jaa. Ei oo nälkää enää, selvä. Okei. Nyt ei kannattaa tulla lähelle tai mä tinttasen tällä hampurilaisella. Siinä on tommonen. Joo, se on vähän outoa. Mä en löytänyt niinku... Jostain paikoista ei löydy ollenkaan noita. Hei! Onks tässä roskis meillä? Petaapi alla. Noin. Hei, sä oot roskis. Miten laitetaan roska roskiin? Kertokaa joku mulle, miten se roska menee roskiin. Pitääks tää flippaa? Tietenkin varmaan pitää. No pitihän se tietenkin kääntää. Ei sitä aina osaa. Hei! Pitäis moi... Okei. Mä luovutan. Tuleekohan täällä nyt aamu? Lintu jumpscare. Hiton talitintti. Hei, vanhat kunnan roskikset löytyi. Yes. Jaha. Semmosta. Mä en tykkää yhtään tästä äänestä, mikä täällä kuuluu. Tässä on tämmönen sketchimusiikki. En tykkää. Yhtään. Mut hei. Saatiin nyt roskikset vihdoinkin. Boom. Se on ihan ok aika tässä pikkuhiljaa mennä nukkumaan. Lasten aika.
Tää on todella creepy tää. Karmiva biisi soi täällä. En tykkää yhtään tästä biisistä. Tää ei jotenkin vaikuta yhtään hyvälle. Mä en nauti yhtään. Toi viesti ei niinku enteille hyvää. Nyt voi nukkua, jes. Sinänsä vähän tylsää, ettei tapahtunut mitään. Kun se oli tommonen hirveä, että kohta jos mä avaan jonkun oven, niin siellä on joku tyyppi. Oho. Siellä menee... Nonni, drone kävi. Mut joo. Tossa oli vähän semmonen viba, että kohta joku tulee tonne kämppään ja sitten mä säikähän, mutta mitään ei sit loppujen lopuksi näköjään tapahtunut. Toi biisi oli vaan vähän pahaenteinen. Eikä ihan vähänkään. Okei. No niin. Mut hei, tuolla on toi koppi. Ootas, mistä sinne pääsi? Sielläkin on kopin valokatkasi. Harmilla, että minnekään muualle ei ollut valokatkaisia, paitsi koppiin. Niin, eli mennään tsekkaamaan, eli... Voi hei, onko se koppi se admin room, mikä on tuo toisella puolella? On. Mitenkäs me päästään tänne admin roomiin? Kartti. Tämä. Onks täällä jossain admin roomiin mielessä salasana? Keep it clean. Nice. Toi ei käynyt. Sieltä löytyy toolbox. Yes. Siis mua ihan sairaasti oikeesti kiinnostaa toi huone. Se ei voi olla... Wait. Ei. Oi, let's go! Arvailumestari. Hei, täällä on valokatkaisijat! Joo, no niin! Sieltä saatiin advancement. Toi edistysaskel tuli sieltä. Hei. Täälläkin on valo. Oi että, jes. Vihdoinkin saatiin valo päälle. Ja tuolla hei meillä. Tämmönen. Joo. Se oli semmonen. Meillä on tämmönen. Joo, mikään ei oo muuttunut. Täältä voidaan kahtella pikkasen, että samaltahan täällä näyttää. Ton mäen yli on sitten lisää noita lautasantenneja. Mutta käydään tuolla noin. Tuolla. Koska siellä muistaakseni, jos en ole ihan väärässä, niin pitäisi olla semmonen tynnyri, joka on sitten täynnä tätä ruokaa. Niin käydään tsekkaan, että oisko se siellä. Whee! Tässäköhän se oli muistaakseni sitten, joo. Eli jos mennään viimeiseen reissu ja sitten vilkastaan tänne. Joo, siellä se on. Eli tämä tynnyri halutaan.
tossa. Oli vähän vaikea saada, mutta kyllä se sieltä viimeisesti tuli ja kyllä sen pitäisi sieltä tulla. Älä mene takaisin sinne nyt. Joo, tässä on aika hommas raahailla tää takaisin tonne, niin meikä tässä nyt koittaa. Toivottavasti meillä riittää toi nukkumis, toi alakulmassa, toi vasen alakulma, toi sininen, niin se kertoo, että kuinka nukkuneita me ollaan. 100 on niinku hyvä, ja 15 niin tää rupee lemaan tää jätkä. Jossain kohtaa varmasti tän sarjan aikana, täällä ukkosta. Varmasti tänne jossain kohtaa tässä voi sarjan aikana meillä käy silleen se ruoka tai se nukkuminen loppuu ja sitten me kaatuillaan. Se on todella ärsyttävää sitten kun me ollaan tuolla metässä sen mönkijän kanssa ja sitten loppuu ruoka, niin sitten me tipahetaan mönkijän pois ja mönkijä hukkuu. Eiköhän me tästä selvitä. Mut hei, nähdään kun ollaan takaisin beissillä. Otetaan tähän pikakelauklaan tää meitsin matka takaisin. Okei, no niin, nyt me oltais täällä beissillä takaisin, niin mä luulen, että... Okei. Tää täytyisi kyllä oikeesti siivota, tää on ihan kauhean näköinen tää meidän parkkipaikka. Tossa on toi siivota. Katoppa, likainen lattia. Noin. Mutta, nyt seuraavana, ei tonne, vaan tänne. Jaha, meillä on unitullaapi kohta. Me täytyy mennä nukkuu ihan selkeästi samoin, ettei tääkin täytyy siivota. Mutta nyt tänne. Moro, moro. Nyt lähtee. Siellä mennä. Oho. Onko toinen puoli helpompi? Tuolta noin, sinne. Jees. Nyt raahataan toi tohon hissille. Sen jälkeen kun me lähetetään jäppä pihalle täältä näin. Ei jaksa käppäillä hirveen pitkälle. Noin. Siellä mennään. Jes, eli katsotaan tänne. Niin täällähän on sitten 50. Sitä on paljon. Mut joo, ne 2 muuta roskista, mitkä kai vissiin jäisi pihalle, niin musta tuntuu, että ne laitetaan ne 2, niin ne laitetaan. Toinen menee sinne garageen ja toinen tulee tänne näin. Garage autotalliin. Näin, jes. Sitten katsellaan, että mitä meillä on täällä. Okei. 2 nollan signalsia ja sitten Bravo, Romeo ja Oscar. Selvä pyy. Näin. Täällä ollaan vähän rikki, joo. Korjaillaan.
Okei, eli meillä on kolme on alhaalla, eli oli uni, UML pitää käydä. Jaha, minne ollaan menossa? Kyllä. Nee. Koitetaan päästä. Jes, noniin. Olemme vähän aikaa teitä pitkin, että meillä sitten riittää toi. Kyllä vähän paremmin. Mitäs täällä? Joo, tosiaan täytyy jossain kohtaa käydä kattoo, että meillä varmasti noin. Tää oli Oskar. Sitten 19. 7. Oho. Vähän enemmän tuli noita voltteja tossa heijaltua. Ollaan kyllä täällä jotenkin täällä influenssi täällä tän lautasanteeni hommiin alla. No niin, tähän kävi kätevästi. Saadaan sit saman tien siitä. Jes. Hiivetään sen pöydälle seisomaan, koska näinhän pitää tehdä oikeassa elämässä. Siihen päälle. Jes, justiinsa näin. Sitten noin voidaan laittaa tonne. Näin. Sitten me nappastaan tää. Sitten se drone rupeaa varmaan hakemaan tän muuta toivottavasti mahdollisesti pian. Offline. Hitto. Täällä. Okei. Nyt on kaikki hyvin. Jes. Nyt me onnistuttiin kai. Täältä ollaan kadottu kyllä. Kadottu kyllä nopeata vauhtia. Tuleekin se drone ja vielä pois. Paketin. Sillä väliin voitaisiin siivota tää käytävävalojen huone. Vanhtuu. Vauhtia löytyy. Oho. Vähän reippaa. Okei. Nyt me päästiin nukkumaan. Ja musta tuntuu, että tää video alkaa olemaan tältä erää tässä. Elikkä oikein mulla kiitos, jos nautitte tästä ykkösosasta Void pelaamista. Olisiko meillä seuraavana hiljaa siellä pihalla. Olisiko meillä seuraavana päivä 5. Elikkäs ihan hyvään malliin päästiin tässä ekan jakson aikana. Mutta tässä varmaan pikkuhiljaa tätä sarjaa tulee jatkettua ja katsotaan vähän, että miten tää tästä jatkuu. Mut hyvin ollaan nyt päästy alkuun tässä ja tosiaan luultavasti sitten ensi videossa nähdään, eli oikein paljon kiitos kun katsoit tätä videon. Mun nimi on Larsson ja me nähdään ensi videossa. Se on moikkaa!